Ja aivan tuota pikaa siirrytään naisten henkilökohtaisen SM-kriketin finaaliin. Ihan tuota pikaa. Ja näin ollaan saatu ennakkojärjestäjät valmiiksi ja on aika siirtyä illan toiseksi viimeiseen finaaliin, kun selvitetään Suomen mestaruuskriketti naisten henkilökohtaisen sarjan voittaja finaalin muodossa. Otetaan ensimmäisenä pelaajana lavalle suoraan revontulidartsista Kirsi Viinikainen. Ja Kirsiä vastaan finaaliin toiseksi pelaajaksi Kaisu Rekinen Sörkantikka. Kirsin ja Kaisun pelimuoto on siis kriketti paras viidestä. Peli onnea molemmille heittäjille.
Ja mikäs olisikaan sen parempaa kuin pelin jälkeen pistää palkintojen jakoa pystyyn, kun jaetaan naisten Suomen mestaruuskrikettisarjan henkilökohtaisia SM-mitaleita. Aloitetaan jakamaan palkintoja sieltä 3-4, josta löytyy Lotta-Noora Heinaharju Hotrod DC ja Sari Nikula Himanka DC. Tässähän ihan herkistyy ja hymyilyttää. Siirrytään seuraavaksi jakamaan hopeista mitalia. Kaisu Rekinen Sörkantikka. Ja sitten potratin täydentää Suomen mestari 2022 naisten henkilökohtainen krikettisarja Kirsi Viinikainen Revontuli Darts. Suomen mestari 2022 naisten kriketissä Kirsi Viinikainen Revontuli Darts. Jättimäiset onnittelut vielä koko nelikolle ja tuota pikaa sitten siirrytään tämän kisaviikonlopun viimeiseen finaaliin. Ja jotta otettaisiin vielä vähän erilaista kuvaa, niin otetaan myös kiertopalkintokuva mukaan. Ja SM Darts Cricketin naisten henkilökohtaisen sarjan voittaja Kirsi Viinikainen. Paljon onnea.
Ja aivan mahtavaa, ollaan päästy siihen vaiheeseen, että vain yksi Suomen mestaruus on tältä viikonlopulta ratkomatta. Siirrytään sen mysteerisiin finaaleihin ja otetaan lavalle finaalistit Suomen mestaruus kriketti henkilökohtaisen avoimen sarjan peliin, missä kohtaa Marko Kantele, Samuli Plus. Ja vastustajana on Teemu Harju, Kukontikka. Avoimen sarjan krikettifinaalissa pelimuoto on kriketti paras viidestä. Peli onnea molemmille heittäjille.
Ja näin ollaan siirrytty siihen vaiheeseen, että niitetään viikonloppupakettiin ja pistetään viimeinen palkintojen jako käyntiin. Aloitetaan palkitsemaan Suomen mestari 3-4 sijoille henkilökohtaisessa avoimessa sarjassa krikettiä. Jari Ekonen, Oritikka ja Johan Engström, Revontuli Darts. Toinen 3-4 sijoista on varmaankin jo joutunut jättämään kisapaikan ja siirtymään matkan varrelle. Siirrytään hopeasijalle ja palkitaan Teemu Harju, Kukon Tikka. Ja tämän viikonlopun viimeinen Suomen mestari mitali laitetaan Marko Kanteleen kaulaan. Marko Kantele, Samuli Plus! Ja vielä kerran, paljon onnea Suomen mestari 2022, Marko Kantele, Samuli Plus! Sikamaisen paljon onnitteluja vielä kaikille pärjänneille koko viikonlopun aikana meille mukana olleille ja sitten vähitellen seuraavaan kertaan ja kohti ensi viikkoa. Kiitos, että olit mukana. Oikein mukavaa kevättä. Thank you.